Nappaan painaa. Tarkkana kaikki muuvit. Täysiä. Vääntää. Menee. Hyvä. Joo. No niin. Täysiä. Joo. Jaksaa. Menee. Nopee. Hyvä. Pidä. Nyt molemmat jalat hyvin sinne. Jalat ylös. Hyvä. Nouse. Joo. Hyvä. Puukki. Yes. Sitten vaikka vähän lepoa. Tarvitseeko nankkaa? Nyt vaan yrität puskea. Pusket niin helvetisti. Hyvä. Seuraava on hyvä kahva. Hyvä kahva. Pidä. Menee. Joo. Tarkkana vaan sitten katsella. Teet niin kuin oot tehnyt ainakin. Jalan päällä. Hyvä. Hyvä. Pidä. Anna vähän. Menee. Ja sit siitä se krimpi siitä reunasta. Menee. No. No niin. Hyvä. Vittu tarvitsee sen enempää miettiä kun kiipee pois. Nyt menee saa. Nopea vaan. Oi! Lähtee niin helposti irti. Pidä. Mene. Hyvä! Ai. Äijä syöksys riuuun sinne. Pottajat ei osannut kyllä aavistaa, että sinne lähdetään. Ja kun se näytti vielä, että se on niinku jäit siihen, että se oli siihen, että se on niinku pidät kädet siihen ja sitten sä nostat jalan seuraavaksi ylös. Joo. Niinku ihan kun se pysähtyi se liike. Juu, että Siihen oli kun se niin jäi kuin- siihen. Sitten päätti se oli tommonen niinku... Mä mätsin, että olis tiputtautunut alas vaan heti. Eikä ruvennut räpläämään siitä. Mä mietin, että pääsisikö sillä huusilla tänne. Mä katsoin tuohon ottaa nyt, että se ei saa suoraan näin. Niin. Eikä semmoista, että rupee sähläämään. Jaksaa. Joo. Mä täytyy ottaa tämmöstä ja sit tämmöstä. Ja sit siirtää. Niin. Joo. Tietysti. Sitten ainakin pitää pienen breikiä. Oi paska. Pieni breikki ja sit. Ei tässä nyt semmonen hengähdä. Menee paremmin sitä pian. Yleensä tässä on aina, ettekä liian nopeasti. Liian nopeasti ruppee. No, voit hyvä koittaa jotain tässä. Jotain tässä on. Oli se. Se. Joo. Näin ja sit tuolla oli kuukki. Kyllä siihen ainakin yhden parin saanut. Jaa, hyvin. Se jotenkin pelottaa. Mua vähän pelottaa, että niinku repee sormet. Niin. Nyt saa riittävän alas itse, että saa joko polveen vähän niin. Et sä tosta voi tippua. Periaatteessa. Niin. Kyllähän voi tippua tietysti, mutta niinku... Toi on niinku se suurin piirtein se idea. Ja sitten kun menee vittumaisemmeksi, niin joutuu työtää käsillä enemmän kanssa sitten niinku... Se on aika hyvin, niinku saa pantattu koko kropa sinne. Joo. Chimney-kiipeilyä. Onks Kostian chimney-kiipeily tuttua? Chimney-koulu. Niin. Sitten kun mennään Nuutrykke, niin 3 metriä leveässä chimnissä, niin tiedät mitä tehdä. Niin sit se täytyy olla. Niin. No ei siinä pääse. Kun lähdetään sisäkulmassa, niin siitä saa parempaa kikkaa toisella jalalla. Se on semmonen mankattu, hyvä krimppi siellä. Näkyy semmonen tikkimarkki. Ai tuo kaukaa joo. Niin. Tuot alaspäin, niin et saa Sinne saa hyvin kädet. seinään.
voit sitten toisia alkaa siitä olemassa. Vaan sitten se on liian ylhäällä. Spotti ei oo sivusuunnassa ehkä. Nyt kun se kunnolla alas ja saa. Tää halkee. Se on kyllä vähän vuota, vähän niinku emäntä kertoo. Se on huono kun vuota, niin ei oo oikein kitto. Niin hetken vuodesta semmosen Niin. Se on niinku joissain asioissa kitto on hyvä, joissain se on vähän huonompi. Jumalauta flässinä se on. Kovaa kunnossa. Mikä kone se on? seistaa. Kolmen tähden reikki. Se oli joku läski. Hyvä Sampe. Hei, mennys saatana. Kuulkaa päässä. Joo, pitää. Just noin. No se. Nyt kun pitää sitä lähetyspiste. Saakeli, näin piulia. Ette vaan vähän kato. Väsymys vähäisesti. No se. No ei se niinku. Joo, sitten toisaalta kaikki kropan mitat sun. No niin, hyvä. Hyvä, tarkkana vaan. Jees. Sitten on kiva mantteli, kun siinä on toi. Mun mielestä. Hyvä. Mä näin. Hyvä, nyt olevat. Aio. Vittu, näyttää jo mukaan. Hyvä. Joo. Peukka kulkee. No joo. Tää yllättää sieltä alhaalta sieltä ylältä. Joo. Siinä on se nöpö, et saisko siitä sitten. Nyt saa laittaa jalan. Areeta niinku. Et niinku jos siihen ottais huukin, sillä pystyis vetämään, niin et se sais pituutta siihen. Sitten on jatkoa. Mennään noin ylös, että on vittumainen koittaa niitä. Niin juu. Se tuli kauhean työntekijä aina. Niin. Joo. Hyvä. Ai. Juu. Hyvä. Hyvä. Yes. Lisää. Joo. Vahvaa. Mene. Joo. Paino oikealle. Joo, menee. Mene. Hyvä. Mitä vittu? Menee se. Hyvä. Jaksaa. No, hyvä, Joo. Kyllä siihen nyt saa astua. Juu. Oi. Hyvä. Nice one. Jumaliste. Juu. Lähinnä se on semmoinen, koska ei siinä voi niinku oikein hyppäämään hypätä. Se täytyy vetää vähän semmoinen rauhallinen tila. Hyvä. Hyvä. Noin. Nyt näyttää vahvaa. Silloin menee. Pidä kiinni. Nyt. Vasuri. Noin. Noin. Kyllä se menee. Hyvä. Joo. Menee. Noin. Joo. Vittu ei se anna munkin vetä mitään niinku semmosia. Aina se menee perään. Hyvä. Neljä sormea on vähän huono.
And then this is called Bubu Bubu. Tuohon vähän eri kohtaan, että on tuntuu, että mä vedän vähän enemmän tuonne oikealle. Joo. Tänne oikealle sitten jalka. Hyvä. Yeah. Olipas se. Jännitti niin lujaa, että taisi jäädä puolet ukosta kuvaamatta. Yes. Mä olen semmonen... Ei vittu, pakko mennä ylös, nyt alkaa hapos. Jee! Nyt on aika hyviä tämmösiä. Kyllä pidetty taukoja. Ei jaksa. Mistä? Tästä? Siis mä lähtee. Oikea käsi, vasen vetää, eikö? Hyvä. Tai niinku... Oikea käsi tohon ylimpältä, ja vasemmalta tonne ylös. Nyt sai peettaa. Lähtyminen. En mä kyllä laske sitä. Ei. On kylmä tää kivi. Joo. Menee. Hyvä. Joo, ai Oi. se on. Oi. Hyvä. Fuck yeah! Jolle saa topattua. Vitun kynno. Joo, tyylikäs. Ei saatana. Hyvä. Nyt vaan rauha. Joo.
Joo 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 joo! Jalaa. Oi oi oi. Oi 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 oi. Nyt vielä tämän kun se meni. Hyvä hyvä. Leikkarit taas vähän pois olla. Kyllä se toppaa. On se kova. Jee! Hyvä! Äijä on kauheas iskus. Enää 2.